No niin, tervetuloa taas Farmisimulator 25 parialle Meshet-karttaan. Ja kuten kuvista näette, niin tai kuvasta näette, niin nyt myö äh, murskataan näitä viinitarhan näitä välejä. Tää ei ihan nyt toimi silleen niin kuin minä toivoisin sen toimivan. Mä en tiedä, onko tällä nyt sitten niin hirveästi merkitystä, että jääkö tänne vähän näitä kasveja tänne väliin. Käytännössä rikkaruohoja vai mitä nää nyt on. Niin mä en tosiaan tiedä, että pitääkö nää kaikki ottaa pois, koska tänne ei hirveen leveä laite mahu. Meillä on nyt, mä kokeilin ensin, tää on nyt 3, mitä mä kokeilen jo, että meillä oli meillä oli murskaimina, ensin oli tää, oliko 1,8 metrisenä, aivan vähän liian kapea, 2 metrisenä jäi vielä kapeeksi, ja sitten löysin modatun tällaisen 2,2 metrisen, mutta tääkin on vielä vähän liian kapea. Mä en löytänyt, sit mä löysin joku 2,4 metrisen, jossain oli. Ja tää on sitten taas semmonen, mikä tää on ilmeisesti sivulle tuleva. Se ei toimi. Öö, että mä en oikein tiedä, että millä näitä pitäisi vetää, mutta tällä mä nyt vetelen nää. Ja tulee mitä tulee. Tää melkein vetää koko väliin kerralla, mutta se jättää välillä sinne tänne tollasia pieniä tupsuja, jos tää ei oikein kunnolla linjassa, niin sit se jättää vähän tänne näkyy, niin tälle puolelle se jättää, vai pitääkö tää jokainen nyt se jäi alasta. Jokainen väli vetää 2 kertaan, niin ajattelin, että ei hemmetti ala sitä tekemään. Että johan tässä menee ikä ja terveys. Kellokin on nimittäin tuolla jo 6 ja ilta rupee tulemaan. Ja vettä rupee satamaan kohta. Niin kyllä tää on saatava tehty jotenkin järkevämmin. En sit tiedä, onko tällä mitään näkyykö tässä mitenkään sitten otetaan täsmäviljely. pH. OK, typpi odotettu sato. Taloudellinen analyysi. Precision farming. Typpi, sato. Onks toi se vanha sato sitten mikä on ollut, mut typpi on tässä hyvä, näissä ok ja näihinhän ei ole lannotetta taas laitettu. Maalajit. Viljelykasvit. Rikkakasvit.
se ei niin kuin hirveästi anna mitään infoa mulle, että onks tässä mitään niin kuin merkitystä sille, että vedänkö mä nää tällä, mutta vedetään nyt. Mä jostain videolta katoin näitä. Ensin pitäisi niinku tällä vetää ja sitten tuolla multivaattorilla ja sitten tosiaan vielä lannottaa. Tässä muuten tää sanoo tää odotettu sato 21 000 hehtaarille. Periaatteessahan tän pitäisi antaa paljon vähemmän meille. Ja tää sitten, no se antaa paljon vähemmän, koska siellä ei ole lannotettu. Se on ihan ilmiselvää, että se pitää tehdä, mutta no, meitä nyt tässä nimittäin voi Kotvasen kestää. Me ei varmaan tänään muuta sitten tehäkään. Ja tässä menee muuten yömyöhään. Ennen kuin nää on murskattu ja kultivoitu ja lannotettu, niin minä en edes usko, että me ehditään näitä kaikkia tekemään. Tai sit mun pitää jotenkin huijata vähän teitä ja itteeni tuolla ajalla sillä, että me laitan 0,5 toi ja minä saa sit sillä vähän niinku pelottua lisää. Mä en edes muuten tiedä, koska nää tulee niinku kypsiksi. Missä satojutussa me nyt mennään? Okei, se on aika alkuvaiheessa, että ei sillä nyt niin suuri kiire oo, mutta oishan se kiva saada nää tehtyä, sillä sit vois keskittyä taas tuohon eläinten hoitoon ja noihin sun muihin. Ai niin, eläimistä puheen ollen, niin meillä on tuolla tilalla nyt 40 lypsävää lehmää. Ja ostin sinne jonkun verran uusia. Siellä on 20 simentaalia ja 20 Montpelliardia. Ja sitten siellä on sen lisäksi, niin siellä on 30 sitä lihakarjaa. Ihan pientä. Ja myytiin tosiaan ne kaikki ne se lihakarja se. Siitä tuli sellainen pikkasen vähän joku 75 000 oisko tullut. Se muuten saattaa näkyä täällä valikossa. Tilastot. Ei kun raha-asiat. Myydyt eläimet. 77 000. Myytiin niitä ja sitten uusi karja 49 000. Siihen meni sitten sen verran meni rahaa. Sammutetaan laite ja siirrytään tonne toiselle pellolle. Se on nyt tuo peltoon sitten käyty. Sitten tässä vähän valoa. On sen verran pimeä tätä hommaa, että ai. Ei oikein löydy. Vitsi kun tässäkin löytäis ton GPS, niin ois aika
aika helppoa, mutta se ei toi laite ei niinku hyväksy tuota GPS:ää. Otetaan tosta toi reuna. Sellaista. No, nyt lähti liian vauhikkaasti liikkeelle, niin myöhästyttiin vähän lähöstä. Mut tosiaan, jos mulla ei oo ihan... Kato mitä se on pomppinut tossa. Miten se tolleen on? Peruutetaan tonne takaisin ja koitetaan saada toi väli kuntoon. Eihän mulle ei... Menee yöunet, jos tohon jää tommosia käppäjä. Tuosta. Nyt mä tiedän, miten tää olisi pitänyt tehdä. Miksei se ota noita? Nyt mä tiedän, miten tää olisi pitänyt tehdä. Tää olisi pitänyt ottaa 2 näitä tällaisia 1,4 metrisiä ehkä. Ja sitten siirtää sitä sivusuunnassa toinen toiselle puolelle tai toinen toiselle puolelle. Tai noita, niin. Voi vitsi. Tekis mieli testata se, mut mie menen nyt tällä. Se olisi voinut olla, että se olisi toiminut kaikkein parhaiten. Mut kertokaa ihmeessä siellä miten te ootte tehnyt, jos ootte leikkinyt näillä viinirypäillä, miten te ootte murskannut nämä välit? Se olisi voinut olla järkevin toi muuten, että sä laitat silleen, mut sit siinä saa olla kyllä tosi tarkka, kun nämä välit on niin ahtaat. Että ehkä tää on kuitenkin se paras setti, millä mennään. Koska sit jos sulla on niinku vielä vähemmin pelivaraa tuossa eessä ja takana niin kuin murskaimen kanssa, niin se on ja 2 murskaimen, niin se on oikeasti aika haastavaa rupeaa olemaan ajaa täällä rivien välissä, niin saa vetää kyllä oikeasti kieli keskellä perstä, ei kun sit kieli keskellä suuta. Mutta joo. Ja käy jossain vaiheessa muuten viemässä tuonne navetassaan. Täällä on niinku näkyy, täällä on 30 näitä. Näillä on ruokaa, mie vein niille säilörehua kaupasta ja sitten olkia. Ja sitten täällä on sitten 20 ja 20. Ja niin kuin huomaatte, siellä on 1500 litraa maitoa. Minun pitää käydä viemässä maidot tonne siihen just voitehtaaseen, saadaan tehtyä voita. Ja sitten kun saadaan ensimmäinen voipaketti, niin sitten voidaan viedä se tonne. Voidaan viedä voita. Voidaan, hienosti sanottu. No kuitenkin voidaan viedä se tonne etanavarmille. Ja meidän pitää itse asiassa muuten, nyt kun tuli mieleen, niin tomaatit.
pitää jossain vaiheessa laittaa muistaa toi tomaatti, kun siellä on niinku 1000 litraa tullut tuohon suunnilleen, niin sitten vaihdetaan se valkosipuliin, koska me tarvitaan sitä sitten siihen etanoiden keittämiseen. Siellä on varmaan siihen mennessä, niin siellä on 12 lavaa etanoita ja kato, että yhden etanolavan arvo on sitten niin keitettynä, niin se on kuusinkertainen, eli tai jotain, mitä se keitetyt etanot maksoi. Sillä oli ihan hillitön hinta verrattuna niihin Cooked Snail tossa. 6800, tuossa on lokakuussa 7100, kun verrattuna sitten kun se snailit löytyy täällä S:stä muistaakseni. Ne ei olekaan niinku etanoissa, vaan ne on niinku muistaakseen. Joo. Minä on 1500. No ei sekään huono hinta niin kuin on, mutta siis ajatellaan silleen, että niin kuin, jos meillä on 12 lavaa etanoita, niin me voitaisiin saada etanoiden myynnistä siitä niin kuin, vajaa 20 tonnia, 18 tonnia. Mutta sitten niin kuin, taas 12 lavaa kerrottuna 7, niin on taas sitten 84 tonnia, niin on siinä aika iso hintaero, 5-kertainen ainakin niin kuin. Ja sit kun se muistaakseen ei vielä ees missä meillä on tässä, et 6 etanaa sisään, 6 etanaa ulos, sit siinä menee voita, 4 voita, 1 sipuli tai valkosipuli, niin aika hyvä mun mielestä. Mut minä saatan tiputtaa aikaa nyt tässä. Vähän pienemmäksi, että miehin nää tänään tekemään. Kummallisesti se jättää välillä tuohon keskeen. Onko se sitten, että nostaa liian aikaisin? Tässä vähän varovaisemmin eikä tälleen hätäilemällä tehdä. Mut se ei tarvi sit niin äärettömässä pimeydessä tätä tehdä, niin minä varmaan muutan ton ajan ja myö nähdään teidän kanssa sitten seuraavassa aamussa. Ja siellä on muuten niitä myyntihommia sitten aamusta varmaan jossain vaiheessa, mut joo. Minä jatkan tätä hommaa. Tässä varmaan muuten kestää. Niin nähdään teidän kanssa sitten toukokuun aamussa. No niin, tervetuloa toukokuun aamuun ja kuten kuvista näkyy, niin nyt ollaan maitoa siirtämässä tonne meidän meijeriin ja sieltä on tullut tosiaan ensimmäinen lava voita. Ja sehän tarkoittaa sitä, että nyt me saadaan meidän nuo etanat sitten vähän niinku keittoon. Eli meidän täytyy nyt ehdottomasti välittömästi viedä tää
Tää täällä on muuten aika paljon myös lantaakin. Täällä on 11 000 litraa lantaa, 11 000 litraa lietettä. Ja tällä puolella on 700 litraa lantaa ja 1000 litraa lietettä. Niin siellä on semmonen 12 tonnia kumpaakin. Se on ihan hyvä. Myö jossain vaiheessa varmaan niillä sitten ainakin tuolla lietteellä niin lannotetaan noita meidän peltoja, ruohopeltoja. Eli jossain vaiheessa on pakko ostaa tuo lanta, eiku siis lietekärry ja ehkä jopa lantakärrykin. Lantaahan myös saadaan sinne meidän tuonne komposti siiloon laittaa, niin sit siitä saadaan kompostia. Laitetaan ne orgaaniset jätteet sinne samaan, niin sieltä tulee ihan hyvä summa sitten, tai määrä sitten tavaraa, mutta käydään viemässä tää tonne etanatilalle. Ja sit meidän pitäisi varmaan lastata niitä myyntijuttujakin samalla, siellä pitäisi olla se kärry. Jolla jäi muuten sen verran, että jäi se rypälärivien harvennusjuttu jäi silleen, että minä sain sen niinku multsattua ne pellot, mut sitten niinku kultivoitua minä en niitä saanut. Että sen verran myöhään meni edellisiltana, että ei yksinkertaisesti jaksanut pimeässä alkaa sitä vääntämään, mutta sen pystyy tekemään vielä tänäänkin sen kultivoinnin ja sitten ne pitää lannottaa ne. Siinä nyt ei niin kauhean kauaa varmaan mene, kun ne tehdään sillä ja sekin klassi pitäisi käydä tankkaamassa kaupalla varmaan, se on lähin polttoaine. Tai niin, mistä voi polttoainetta saada, niin siinä kaupan vieressähän on säiliö. Mut käydään nyt ensin viemässä tää voipaketti sinne etanatilalle ja pistetään etanoita sisään ja valkosippulia sisään ja koitetaan saada ne sitten keittymään. Siellä on muistaakseni, olisiko siellä 12 lavaa jo etanoita, niin se on aika hyvä summa rahaa kyllä. Vaan että kuinka nopeasti ne sitten keittyy ne etanat siellä. Toivottavasti se on nopeahko, koska jos se on niin hidas kuin minä pelkään, niin tässä saattaa jonkun aikaa mennä, että ne on. Mutta toisaalta meillä tulee sitä voitakin tulee sen verran hitaasti vielä tuolta, että ehkä se ei ole niin. Just se, kunhan nyt jotain tahtia tulee. Etanan ruokaa meillä ei taida hirveästi olla. Mutta pistetään nää nyt tänne. Nää varmaan pitää laittaa johonkin. No sinnehän ne meni. Kaikki. Otetaan tosta muutama lava etanoita. Me kyllä siirretään nämä kaikki sinne vähän niinku heti. Mut katsotaan, otetaan nyt nää ja haetaan sit vähän sitä valkosipalia sieltä. Otetaan noin tonne. Sitten tarvitaan sitä valkosipulia. Kummassas kasvihuoneessa sitä nyt sitten on, vitsi kun on sekas. Sitten on tossa taimaisessa näyttäisi olevan. Eli ne on hetkinen. Kuinka paljon täällä on orgaanista jätettä?
7000 litraa. Melkein 8. Tuolla saman verran. Se on niinku 15 000 litraa. Sitten jos meillä on 11 000 litraa lantaa siellä, niin sehän on jo 27 000 litraa. Pistetään tuohon noin. Nyt siihen spoonaa varmaan se valkosipali sitten. Pistetään nää tohon meidän kärryyn. Siihen pitäisi tulla sitä valkosipulia. Nyt siihen tuli, joo. Oliks täällä meidän kärry jossain? Missäs meidän kärry on? Onko se sit tuolla tilalla tuolla? No se voipi olla, että se on siellä. Käytettyjen vehkeiden markkinoista oli siellä oli mä oon miettinyt sitä, kun sinne tulee traktoreita niin pirun huonosti. Siellä oli tänään oli tullut se, siellä aikaisemmin oli se Valtra, se, oliko sen T-sarja, ja sitten oli tänään tuli se Versatelin traktori sinne, mutta se oli vähän hetkinen. Tää ei ollut aamulla tää. 6,8 tuntia. Hetkinen. 165 heppaa. Tämähän pitäisi melkein nostaa. Tai siis pitääkin ostaa 6,8 tuntia vaan. Paljon se virittäminen sit maksaisi vähän isommaksi. Niin se on heti. Pompsahtaa hinta. 28 tonnia. Etukuormainta ei tarvita, meillä on jo 2. Eikä Procom, sekin nostaa sitä 72 tonnia. Tarvittais 50 tonnia jostain, sehän meillä tulee kyllä keposeen sitten pistetään toi tohon noitten päälle, meniskö ne sitten? Nythän tästä tulikin jännää, hei. Valtra, toi olisi just passeli meille. Me on vähän ootellut jotain tollasta. Siellä minä katsoin aamulla, että siellä on tullut tämmönen, mutta tää on vähän turhan työ. Ei meillä ole tollaseen varaa. Ja ihan liian isokin. Ja minä sanoin aikaisemmin, että sellainen 200 heppanen traktori on. Ja noin. Pistetään tää laitos sitten pyörimään. Käynnistä. Ja tähän menee nyt vähän huutaa sellaista, että tässä laittaa myyntihousut hetkeksi jalkaa. Hitto, tässäkin on polttoaine ihan loppu. Mut nyt me tarvitaan tää. On pakko saada rahaa nyt sen verran, että meidän on pakko käydä nyt ostamassa toi Valtra pois, eli nyt pitää lähteä myymään noi meidän. Onks meillä täällä se kärry? Missä se kärry on?
Vitsi, se kärry on kaupalla. Öö... Niin oli, se on kaupalla. Meidän pitää käydä kaupat hakea se kärry. Mutta minä mietin vaan sellaista, että nyt pitää tankatakin tää meidän vehe vielä. Vilkuttaa saakutti tuo bensamittari jo. Täällä on 5 lavaa. Mehua. Satasko me 4 tohon piikeille? Neljä piikeille. Tohon 2. Neljä lavaa. Mehua. Toivottavasti nää nyt kestää tässä piikeillä. Ja toivottavasti meillä riittää polttoaine. Muuten me joudutaan hätistään toi meidän kurottaja tänne. Tavallaan se olisi huono, vaikka tossakin olisi tuossa Valtrassa olisi toi etunostolaitteet sun muut, tai etukuormaimet, koska älä tulee, voi piru viekö. Ei tuu yhtään mitään nyt. Nyt ei saa kukaan tulla sieltä. Mietin, että riittääkö tää vielä siihen Valtraan. Tai siis yleensäkään nämä mehut. Vitsi, nää leviää vielä nää tässä töyssyssä. Ois kyllä niin kova se. Se Valtra kyllä. Ai että. Jos me saatais sen verran rahaa, että me pystyttäis se ostamaan. Ai vitsi, olkohan minä haen sen kohta tuon yhden palletin. Ei vitsi. Täällä on liikenne on jotenkin kaoottista nyt tänään, tai sit minä aiheutan sen kaoottisuuden, mutta voi veikkoset sentään. Nyt olisi mahdollisuus siihen. Vielä on myynnissä. Se olisi paha, jos se häipyisi tuolta ennen kuin se ehditään myymään. Tai katsotaan kuinka paljon saadaan 3000 litrasta yhdestä tulee melkein 10 tonni. 57. Ei vitsi ihan riitä vielä. Eikä taida riittää vielä tuonkaan jälkeen. Tosin siellä on vielä se 1 lava tuolla. Nyt mun on pakko kyllä käydä tankkaamassa ensin, koska muuten jos meillä loppuu tästä
polttoaine, niin sit me vasta pulassa ollaankin. Käydään tässä tankkaamassa ja... Siellä on kyllä vielä siellä meidän... Sinne taisi jäädä yksi mehutynnyri vielä sinne ottamaan. Nyt tarvitaan kaksi rypälemehutynnyriä siihen, että saadaan Valtra ostettua. Ois se hyvä, hiton hyvä, kun meillä olisi 2 traktoria. Se oli pirun vähän ajettu, 6,8 tuntia. Ai että. Useinhan tässä käy silleen, että niinku... Mä löydät tuolta jonkun traktorin, niin sit se ostat sen ja sit seuraava... kerralla kun käyt katsomassa vaihokkia, niin siellä on vielä parempi vaihokki. Mut joo. Mut tää on kyllä tää Classicin palvelu meitä aika pirun hyvin, että ei se siitä ei jää kiinni missään nimessä, mutta se olisi ihan kiva saada enemmän vähän hevosvoimaa ja sun muuta, niin mulla on hirveän harvoin muuten Valtraa ollut peleissä. Jotenkin se on jäänyt niinku vähän... Eikä nyt ole hirveästi ollut jontikkaakaan. Et se on Sitä tuli silloin Farming Simulator 19 niin pelattua jontikalla niinku. Aluksi jontikalla ihan koko ajan ja sitten sieltä tuli se klassipäkki, niin sit silloin vetti taas klaassilla ja... Mut joo, on. Siellä se oottelee meitä vielä. Tästä saadaan sellainen 18 000 euro, 19 000, niin meillä on sitten 75 tonnia on tuolla, 76 tonnia pankkitilillä. Sittenhän me voitais siihen vaikka laittaa noin etunostolaitteet kiinni. Muistetaan ottaa tuosta toinen omena. Ei kun rypälemehu tynnyri kyytiin ja myydään nää pois ja sitten ostetaan heti miten uusi Valtra. Tää on uusi. No on se uusi, jos siinä on vajaa 7 tuntia ajettu, niin tällä on kuitenkin vetty 19,3 ja tää tuli meille käytännössä niinku uutena, koska tämähän tuli sen päivityksen jälkeen. Noin. Triggeri on about tossa. 76 tonnia. 19 000 euroa tuli. Ja 3 piste. Joo. Leveät renkaat. Ne sais olla kyllä leveät, joo. Peruutusajo ei, ovenasetukset ei, näitä tarvi. Etukuorvain, joo. 75. Ei siinä paljon jäänyt. Olisiko musta hyvä? No sen saa sitten muutettua vielä. Vai punainen?
Otetaan punainen. Punainen Valtra. 75 775. Osta. Ja meillä on... Ai että meillä on komia traktori. On se. Melkein uusi. Ai että. Käydään tuolla hakemassa. Tää on muuten nopeakin vielä. Kuinkas nopea toi meidän klaassi on? Niin 42, kyllä. Ja tää kulkee 53. No ai saaketti. Hyviä asioita tapahtuu välillä. Ai että. Ei ollut tullut mitään parempaa vielä tilalla. Mut se on melkein varma, että sinne tulee joku 230 heppanen, joku Fentti tai joku tulee siihen puoleen hintaan ja sit rupee taas harmittaa. Sitten pitää laittaa taas ostohousut ja myyntihousut jalkaan, jos niitä enää saa veettyä. Mut hyvin kiipeää kyllä. Valtram poikanen mäkeä ylös. Ai että jotenkin hyvä fiilis tuli nyt tästä. Tää oli niinku päivän pelastus tämmönen ylläripylläri traktori. Tee muuta kuin myyntihousut jalkaa, saadaan vähän rahaa, niin kun sitä meni äsken, niin nyt voi sitten pikkasen myös myydäkin. Mä mietin, että miksi toi vähän karkailee nuo lavat aina. Pistetään nämä tomaatit nyt tähän ensin.
pistetään tomaatit kärryyn ja tää varmaan sit muuta oikein laitetakaan. Tulee kuitenkin toistakymmentä lavaa tomaatteja. No mielestä sieltä tuli, oisko tuolta tullut 7 vai 8 tuolta toisesta ja tosta toi 4, niin ei oo kyllä kaunis kuorma, mut se on semmonen tekijänsä näköinen. Ja nää hommat ei oo missikisoja. Sitten voidaan siihen toiseen kuormaan ottaa noin omenat ja sienet. Meidän pitää vielä vilkaista toi, että kuinka paljon meillä on Noi menee tossa. Ja sit 2 viimeistä lavaa Sitten meidän pitää tuoda muuten sitä lantaakin tänne sitten jossain vaiheessa kärryllä, niin tyhjennetään lantakasat ja sitten noi kasvihuoneista noi orgaaniset jätteet sitten tuohon kompostisiiloon. Noin. Tuo 12 000 litraa tomaatteja ja katsotaanpas huvikseen mikä on tomaattien hinta. Jos muuten omenoista saa tonnin. Tomaatit. Se kun näitä on paljon. Tossa on tomaatit. Tonnin. No jos sitä 15 tonnia tulee, niin se on aika hyvä. Siitä saa yleensä sieltä Farmers Marketista saa vähän enemmän. Ai jetta on kyllä hyvä ajaa tällaisella vehkeellä, mikä on vähän sen nopeampi. Tää on oikeastaan aika paljon. Vitsi, että menee kyllä hienosti. Etupaino meidän pitää tähän hommata. Ja sitten jossain vaiheessa, jos saadaan rahaa, niin viritetään tätä sitten vielä sinne 200 heppaan. Se maksaa sen 20 tonnia, mutta se on luultavasti se on sen väärti. 28 tonnia jos laittaa, niin saa sitten melkein 40 heppaa lisää, niin se rupeaa olemaan jo sitten näkymään noissa meidän hommissakin, että pystytään vetämään kärriä vähän paremmin. Ja vaikka meillä iso kärry olekaan, mutta kyllä toi
glaassi on pikkasen takerrellut tän kanssa. Täällä on nää meidän. Tossa muuten toi ruohopelto on ihan valmis niitettäväksikin. Tästä toi muuten näyttää toi yksi liina tollaselta hassulta. Ei kai tässä ole mitään pukia nyt. Very strange. Mut joo. Myyään nää ja sitten palataan tuonne meidän tilalle. Ja käydään myymässä vielä ne omenat ja sienet sun muut. Katsotaan myydäänkö me niitä lehtisalaatteja vai tarviiks noi meidän etanatarha niitä. Täällä on jonkun glaassi jäänyt tuohon. $9,000. No miksi se... Noni. Eli 13-14 000. No pikkasen alle 15 tonnia. Ihan hyvä hinta. Mut joo, on kyllä hyvä vehe päästellä nyt menemään. Mut joo, nähdään hetken kuluttua sitten. Katsotaan, missä tilanteessa ollaan ja mitä tehdään. Ja päästelen täällä menemään uudella Valtralla. Intopinkeenä. No niin, nyt saatiin tavaroita vähän myytyä ja saatiinko me yli 20 tonnia niistä? Joo, pikkasen yli 20 tonnia tuli niistä. Minä vein 6 omenalavaa ja 2 sienilavaa ja sitten oli 4 näitä salaattilavoja. 2 salaattilavaa jätettiin tolle etanoille. Sieltä tulee lisää pikkuhiljaa sitten. Että ei pitäisi loppua se. Niin joo. Laitetaan nää tonne ja sit siirretään nää kaikki etanat tonne keitettäviksi. Katsotaan saatais tästä 4 lavaa kerralla. Mä veikkaan, että se onnistuu. Näähän pystyy ilmeisesti siirtämään käsineenkin. Ei varmaan 4 lavaa pysy. No eipä tietenkään. 1 lava jäi matkalle jo. Joo, laitetaan sinne noin ja sit sen jälkeen niin voitais hakea tuolta lehmätilalta ne lannat. No niin, nyt on lantaa kyyvissä. Vielä on toinen kuorma tulee, mutta viedään nää sinne. Meidän pitää tosiaan tyhjentää se komposti siilo sieltä tuolla kurottajalla ja sitten laittaa nää lannat sinne ja sitten se orgaaninen jäte sitten niistä kasvihuoneista sitten siihen. Saadaan taas lisää kompostia tulee, mut joo, tää on tämmönen video oli tällä kertaa. Saatiin meille kauan kaivattu traktori meidän tilalle ja saatiin vähän taas hommia eteenpäin. Seuraavassa jaksossa sitten aloitetaan
peltoja niittäminen ja saadaan vähän eläimillä tai noille lehmille vähän rehua ja sen sellaista. Ja saadaan toi aumakin sitten ainakin jonkun verran sinne ruohoa tai jotain. Niin. Mut joo, muista ottaa kanavatilaukseen ja muista tykätä videoista ja saa jakaa videoita ja hei, muista tilata kanavan jäsenyys, ei maksa kuin euro 99 senttiä kuussa, voi peruuttaa ihan milloin vaan ja ei muuta kuin että kiitos kun katsoit ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Se on morjens.